Tällä kertaa puhutaan päällä, kylläkin ilman proffaa, koska se ei tullut. Puhutaan päällä Assemblyllä. Ja hieno homma siinä on, että mehän ollaan pelattu retropelejäkin, mutta nyt pelataan retropelejä ihan oikeasti. Nimittäin täällä on kunnon arkarikabinetteja. Ja yksi niistä on minun suosikkini Outrun, joten pitäkään kyytiin. Mä itse asiassa olen pelannut sitä tässä jo niin verrankin, mutta ja mä olen kakkosena highscoreissa. Joku on kirjoittanut tuon alapaiskon rattia, ei kestä, tästä on siis jousi mennyt rikki. Ja mä itse asiassa huomasin, että se helpottaa peliä. Joten, onks tää nyt Tool Assistant? Ei tää, ei oo speedrun, koska tää on... Tää ei pääse kovin pitkälle, jos ei pelaa nopeasti. No joo. Splash Waves. Splash Wave. It's my jam. Kaksi vaihdetta, low ja high. Lowlla kiihdytetään, highlla mennään kovaa. Tää eka taso on varsin helppo. Tää on siis, no niin kuin yleensäkin arcade, niin tää on paljon vaikeampi kuin se PC-portti, mitä mä oon pelannut paljonkin. Sen PC-portti mä pääsen läpi miten päin tahansa. Vaikeimmillakin, mutta tosiaan tässä mä tein mun oman ennätyksen vähän aikaa sitten. Tässä kun mä vähän lämmittelin tätä kuvausta varten, mä pääsin melkein viimeiseen tasoon asti ja se oli tosiaan, se on jo aika kova. Tää eka taso on hyvin helppo, tän voi kruisailla läpi ihan tälleen relasti yhdellä kädellä, no, heti kun pääsin sanomasta. Mä tuskin teen omaa ennätystäni samalla, kun mä puhun tässä samalla, mutta tässä vaiheessa ei vielä tarvi olla huolissaan siitä. Vasemmalle kääntyvä reitti on helpompi. Mä oon huono pelaaja, niin mä pelaan helposti. Joskin, no, autopeleissä mä oon ihan hyvä. Noin! Teki paskamaisen tempun. Siinä oli rako, kun ne sulki sen. Tähän on Segan hyvinkin aikanaan innovatiivinen scaler-tekniikka, mikä noita spriteja pystyy reaaliajassa tosi vauhdikkaasti tai niiden kokoa muuttamaan ja sillä saadaan tämän kovan vauhdin tuntuma. Luultavasti PC-portissa se, en tiedä, saanko siinä olla sama tekniikka kuin tässäkin. Mutta kyllähän tässä on se, että tämä näyttö on aika jyrkkä. Mä oon viime vuonnakin ja itse asiassa tänäkin vuonna ekan kerran, kun mä tulin tähän, kun mä en muistanut, mä ajattelin, että nyt otetaan kunnon, koska yöaikaan täällä ei pahemmin ole pelaajia, niin nyt otetaan kunnon Outrun maratonit, mutta ei tätä näyttöä pysty ihan hirveän kauan katsomaan kerrallaan, että noin sen puolesta on maratonit jäänyt aika paljon lievemmiksi kuin mitä alun perin suunnittelin. Sen mä kans sopin tässä nyt, kun mä tällä kertaa tätä pelailin, että tässä on kaasupoljin ja tässä on jarrupoljin. Jarrupolkimesta ei kannata välittää, vaan kun tää sanoo, että tässä tulee mutkia tai muita tilanteita, jos sanotaan slow down, niin huomattavasti parempi kuin jarrun painaminen on se, että nostaa vähän kaasua. Nää on ikäviä nää zigzag-osuudet, koska tässä on usein, kun tässä on, tää simuloi näitä korkeuserojen vaihteluita, niin sit on ihan sokeena sen suhteen, että mitä seuraavaksi on tulossa. Ja se on vähän ärsyttävää. Itseasiassa tää oli stage 3 vasta. En oo ihan vielä ennätys, mutta mulla on demo-efekti. Mennäisin näyttää timing, sit mun sormi tökkäs tohon flexiin ja sit se aika loppukin, mutta no. Oli se nyt ihan kohtuullinen. No 7. Ei nähty sitä, se on hauskaa, kun mulla on, mun oikea nimi on kolmen kirjaimen pituinen, niin on hyvä laittaa oikeaan nimensä, mutta nyt me ei nähty sitä, että mä oon siellä kahdeksana. Mutta hei! Outrun. Ihan mahtavaa.
Äsken tavattiin Outrania. Nyt palataan Outrania. Outran 2 vuodelta. Sanokohan tämä missään. No ei nyt sitä kannata jäädä odottamaan. Mutta on huomattavasti modernimmin kuin ehkä huomaakin. Tässä on myöskin driftausta ja kaikki sellaista. Ei ole yhtä miellyttävä kuin toi äskeinen, koska tässä pitää seistä pelatessa. Polkimien käyttö seistessä ei ole kaikkein mukavinta. Otetaan testarossa. Otetaan automaattivaihteet, koska vaihteiden vaihto on. Tässä tulee Outrun mode. Select your music. Splashway. It's my jam. Koska tässä ei ole äänet kauhean huomattavia. Mutta grafiikat on parempia, peli on huonompi. Niinhän se yleensä toimii. Tässä on enemmän aikaa. Tää on huomattavasti helpompi. Pääsin tässä pitämään. Ainoa mikä, mä en tiedä, onko se tämän pelin ominaisuus, että tuodaan vähän vaikeampaa arcade-henkeä sillä. Vai mikä, vai onko se vaan tässä joku, että jos ratin suorista ja tässä toi jousikin vielä toimii, niin se tää auto viettää vasemmalle. Se ei ole kauhean miellyttävää. Tätä mä oon pelannut vaan kerran aikaisemmin, joten mä en oo tässä yhtään niin HC-ekspertti kuin mitä mä olisin, tai mitä mä oon tossa oikeassa. Tässä on joku tämmönen rival-systeemi, en tiedä, mutta oletan, että se täytyy ohittaa, joten ohitetaan ihan kohta. Ohitetaan vaikka nyt, ei ohitettukaan. Nyt ohitettiin ja toi tykkää toi mun kyydissä olla. Se myöskin tykkää riippuaksesta. Ai. Mutta tässä ei oo törmäilystä ja sellaisesta ei tuu kauheasti rangaistusta toisin kuin tuossa autuperäisessä Outrunissa. Yritäkseni tää ei... No, hän tää on yhtä innovatiivinen ja jännittävä kuin toi on aikanaan ollut toi alkuperäinen Outrun muutenkaan, mutta ei yksikään niistä jatko-osista ollut yhtä. Ja tästä tullut sen tää takaisin toi, tää, missä nää reitit. Mä olisin driftannut, mutta toi tuli eteen toi toinen. Se olisi onnistunut. Niin tässä tuli takaisin noin, että on useampi reitti mennä. Se ominaisuus monissa Outran jatko-osissa ei oo. Mikä on sinänsä vähän outoa, koska se on vähän niinku yksi niitä huomattavimpia ominaisuuksia koko pelissä. Mut joo, tätä ei oo tullut katkottua yhtään niin paljon. Tätä ei myöskään ollut viime vuonna täällä, joten mä en oo voinut treenata samalla tavalla kuin mä oon treenannut tuota alkuperäistä. Ja ei tässä kyllä samaa määrää pelaamista ei kestäisi jalkakaan, koska tosiaan tässä pitää seistä ja käyttää polkimia, joten niin kuin paino on varsinaisesti koko ajan toisella jalalla ja se on pidemmän täällä vähän tuskastuttavaa. Mä olen tuskastuttaa se, että mä oon näin huono tässä pelissä. Koska, Eikö sen pitäisi olla niin, että kun mä oon kohtuu hyvä tuossa alkuperäisessä ja tällä pelillä on vähän niin kuin sama nimi, niin mun pitäisi olla hyvä tässäkin. Musta sen pitäisi ainakin toimia silleen, se olisi reilu, ettei tarvitsisi opetella kahta peliä, vaan pärjää sillä, että osaat tehdä yhden. No, oon mä päässyt täysin pidemmälle, mä oon 4. tasossa. 5 tasoa tosiaan kaikki nää on, niin sinänsä veikkaisin. Grafiikoista veikkaisin, että tää on vuodelta 96 tää peli. Sovitaan niin. Katsotaan jossain vaiheessa, että pitääkö paikkansa. Jos ei se tuu tähän mitenkään järkevästi näkyviin missään vaiheessa, niin mä katon sen Wikipediasta ja sitten palataan asiaan seuraavan videon alussa. En kuitenkaan muista, mutta
voidaan teeskennellä, että mulla oli tämmönen tosi hyvä tarkoitus. Nyt on muuten enää vaan vajaa 10 sekuntia aikaa ja se on kuitenkin vielä tän aikaa taitaa jäädä tähän. No, mutta oli se aika hyvin niin kuin, itse asiassa taisin aika samaan kohtaan päästä kiinni. Katsotaan, tulisiko tähän joku copyright-merkintä, josta näkyis. Niin tässä on myöskin sama tää näyttö. Pääsin ihan kohtuullisesti, mutta game over. En tiedä, olisiko continuuta, jos se katsotaan, tuleeko vuosiluku sitten. Siirrytään seuraavaan. Kyllä on logoja. No. Vähän pieleen. Phoenix. Tämä on HC. Tämä on myöskin... Tätä on näistä... Kokonaisen läpimeni. Mä vetkaisin, että tää on näistä retroja, niin tietysti voi olla ihan varma, mutta... Tämä on tällainen vanhanaikainen arcade-vaikeus. Joten tässä ei tule kestämään kauan. One player. Kolme emälää. Joystick. Nappi, joka ampuu. Sitten on barren nappi, joka tuo tuohon... Onneksi mikään näissä napeissa ei näy. Joo. Barren nappi. Barren nappi tekee sellaisen suojakilven, mutta sen aikana ei voi liikkua, joten se on vähän rasittava. Come on. Noin. Itseasiassa tää on jo nyt mun paras yritys tätä. Ja one hit, one kill. Tähän letasolla mä pääsin viimeksikin, mutta silloin mulla ei ollut enää yhtään emälää. Tulee paskantavia lintuja. Sen takia toi halvaantuminen on vähän hankala. Ärsyttävä patterni. Okei, seuraavaa tasoa mä en oo nähnykään. Ei saa kauheasti puhua, kun vaatii vähän keskittymistä. Tää myöskin käy niskan päälle tää, kun täytyy katsoa tätä näyttöä alaspäin. Nyt mä osasin käyttää barrieria oikein. Nyt mä en osannut käyttää barrieria oikein. Game over! Mähän sanoin, että se ei kestä kauan. Sitten on Putzle Poble. Se lukee game over. Se ei ollut mun, se oli edellinen pelaaja. Mä oon pelannut tätä opiskeluaikoina tosi paljon Linux-porttina nimellä Frozen Bubble, jossa on ihan samat tasot. Tää on vaikeampi, koska A ei oo hiirtä, B jotenkin, no, ylipäätään hankalampi. Mut mä oon pelannut tän, mä oon itseasiassa päässyt tän läpi, mut silloin oli tietysti kun se oli tietokoneella, niin oli rajoittamattomat continued, eli siis mitkä jatkot. Täällä sanotaan, valitse yhden tai kahden pelaajan peli, muista lähteä kotiin, kun messut loppuvat. Yritetään muistaa. Voin kertoa sitten jälkeenpäin, että miten kävi. Mutta siis hyvin yksinkertainen idea pelissä, kolme tai useampi samanväristä palleroa, sitten lähtee koko stäkki pois ja sitten on tarkoitus tietysti saada alue tyhjäksi. Tää on myös, tiedän, että tästä on NES-portti, sitten tosiaan tää arcade-kabinetti, ja tietysti on sitten se ehkä loppujen lopuksi kuitenkin tunnetumpi peli, on, mistä nämä hahmot tulee, niin on tuo Bubble Bobble,
mikä oli hyvin. Mä itse asiassa luulin pitkään, että Bubble Bobble on tämä peli, ja sit mä olin hyvin hämmentynyt, kun mä pelasin Bubble Bobblea Nessillä, ja olin silleen, että hetkinen nyt, eihän tässä ammuta palleroita ja yritetä saada 3 saman väristä. Tämä on hyvin hämmentävää. Sitten kävi ilmi, että kyseessä on eri pelit, mikä on ihan loogista, jos se on ihan eri peli. Siinä Linux-portissa olisi pystynyt tuosta yhdestä raosta ampumaan. Mä veikkaan, että tässä ei olisi voinut. Jotenkin, no hiirellä tähtääminen tietysti oli helpompaa noin niin kuin ihan yleisellä tasolla. Ja toi oli tyhmä juttu. Mä yritän tehdä silleen, että mä voin niin kuin stäkätä noin silleen, että mä saan pieleen. Että mä saan niin kuin mahdollisimman paljon kerralla pois tästä, mutta siis tässä jotenkin nämä kimmokkeet on tosi paljon ennalta arvaamattomampia, niin noita on hankalampi tehdä varsinkin silloin, kun on yhden bublen, tai nämä sitten bubleja on, niin no, noita viimeisiä jäänteitä. Toikin kimmoke oli semmonen, että musta sen olisi pitänyt mennä. Jos elettäisiin reilussa maailmassa, missä kaikki on kohtuullista, niin se olisi mennyt. Mut pelistä itse asiassa ei ole mitään sen kummempaa. Jos et tai liian pitkään aikaan ammu mitään, niin se ampuu sen automaattisesti ja sitten se voi mennä huonoon paikkaan, se ei ole hyvä. Ja sitten tietysti kun tämä pelitaso on tulee maahan asti, niin sitten on game over ja sit siinä vaiheessa ei saa enää pelata mitään. Näin niin kuin yleisesti asiana aika surullista. Siitä voin kaikki olla samaa mieltä. Siinä periaatteessa on Puzzle Bobble, ei Bubble Bobble, Puzzle Bobble. Älkää sekoittako niitä keskenään. Kyseessä on eri pelit. Se eka tasohan on helppo, kun se näyttää ne apuviivat, että jos vaikka ottaa kimmoketta, niin tähtää tohon. Mutta itse asiassa, no, siihen nähden, mitä mä viimeksi pelasin, niin tää itse asiassa sujuu yllättävän hyvin. Tässä on tietysti vähän, tää on vähän tetrismäinen siinäkin mielessä, että noin kun on randomoituja noin, mitkä kuplat tulee seuraavaksi, niin tässä voi ihan huonolla kuplaonnella joutua häviämään. Mä kun olen pelannut tätä tai sitä Linux-porttia tästä, niin mä oon tiettyjä taktiikoita oppinut, miten voi vähän tekohengittää tasoa, jos meinaa mennä huonosti, mutta ei ihan loputtomia. Mutta siinä Puzzle Bobble. Okei, tämä on Sega Megatech-systeemi. Ajattelin, että skippaan tämän kokonaan, koska tämä on siis arcade-kabinetti, jolla pelataan Mega Drive-pelejä ja niitä voi pelata muutenkin. Mutta sitten nähtiin, että tässä on Michael Jackson's Moonwalker, joten se muutti kaiken. Press start button. Yksi player start. Ja tämä on toinen otto, ei osannut ihan painaa oikeita nappia. Ja vahingossa myöskin tein paljon erikoisliikettä, mikä syö healthia. Ja sekin, muun muassa äsken käytin sitä Tässä on siis ideana, että olet Michael Jackson ja sinun täytyy pelastaa lapset. No ilmeisesti noin seinällä olevat naiset antaa energiaa. No. Ne ampuu ja mulla on vaan Smooth Criminal. Onko se nyt reilua? Ei niin ole, ovien kohdalla sielläkin on lapsia, koska oven takana on aina lapsi. Sitten tää näyttäisi siltä, että se voi mennä ylös, mutta mä en kyllä päässyt ylös kuin tuolta toisesta päästä, joten takaisin. Tää on hieno ominaisuus. Tää niin kuin glitterin tulo jokaisen hypyn yhteydessä, sen perimmäinen tarkoitus on ehkä vähän jäänyt hämäräksi.
Halo, olen Michael Jackson. En osaa sanoa kuin Ja sit voi tehdä tämmösen... Oh! Niin jo, ikkunatkin saa auki. Siellä ei ollutkaan penska, siellä oli äijä. Tää näyttää vaaralliselta häiskeltä. Kun kaikki penskat on pelastettu, tulee Bubbles. Mulla muuten tuli pitkään spämmi sähköpostiviestejä, jossa joku tyyppi tarjosi mulle, tai sanoi, että Michael Jackson on testamentannut minulle henkilökohtaisesti patsaan, joka esittää Michael Jacksonia ja Bubblesia. Se siis lähetti niitä monta vuotta ja sitten se lähetti myöskin ohjelmiin sellaista niinku... Siinä oli pöytä, mulla oli, että se oli niinku perillä. Lähettelin monta vuotta viestejä sen sähköpostiosoitteen. No enkä en mennyt saa sitä kiinni, jos potkut menee läpi. Niin, monta vuotta se lähetteli viestejä. Ne oli siitä hassuja, että niinku, välillä ne oli spämmiviestejä ja sitten välillä ne oli niinku tosi outoja viestejä, jotka vähän niinku liittyy ohjelmiin. Että se vähän niinku voisi olla palaute, mutta sitten se ei kuitenkaan ollut. Ja sitten kun se oli niinku 4 vuotta lähetellyt niitä viestejä, niin sitten siellä tuli, että tämä on ollut koeälytesti. Se oli joku botti, joka oli niitä lähetellyt, ja sitten se sanoi, että joo, tämä testi on päättynyt. What? En tiedä, onko joku ilmoittanut mut jollekin sähköpostilistalle, vai oliko se joku hirvittävän hauska juttu, että se on lähettänyt niitä randomille sähköpostiosoitteille, mutta se oli vähän outoa. Hello, yes, this is dog. Käsitekseni tää on aika helppo peli, joten jos mä pelaisin tätä niin pitkään, että tulee game over, niin tästä tulisi aika pitkä video, joten olisikohan tässä tarpeeksi hieman näin jälkijättöisesti harmillisia assosiaatioita Michael Jackson pelastamassa lapsia. Joten tässä nämä arcadet tähän mennessä, mutta sokerina pohjalla minun hyvin epätoivoinen yritykseni pelata Flight Simulatoria sillä lailla, että ne ohjaimet ei nyt ihan sitten toiminutkaan, joten siitä tulee vähemmän tyylikästä lentokoneella lentelyä, mutta tässä sitä silti on. Assemblyltä on löytynyt minulle selkeästi lelu, sillä täällä on kunnon ihan polkimia myöten lentosimulaattorikamat on viimeisen päälle kohtuu kalliskin viritelmä, ja minä olen lähdössä lennolle. Muutenkin tämä on siis Lataamon eli kirkon pisteellä, millä on muutenkin hyvä maku. Siellä on Flight Simulator, mutta sitten siellä oli myöskin Eurotruck Simulator, se on kova, ja sitten Orbiter, se on erityisen kova. Sitten siellä on kaikkia taukkaa, niin kuin Minecraftia ja sen sellaista, josta kukaan ei välitä, koska nyt minä, tämä on bonus tähän systeemiin, nyt minä näytän, miten lentokoneella lennetään. Ensin klikataan Fly Now, ihan niin kuin oikeassakin elämässä. Mä olen jonkun verran simuillut, tai varsin paljon simuillut oikeassakin elämässä, niin tää on jo... Päätti lähteä jo liikkeelle. Pistetään jarrut ja sydämit. Tää on vähän tää throttle, niin se on vähän temperamenttinen. Mut niin, ensin kysytään lupaa lähteä. Sitten se pitäis saada. Joo. Sanotaan, että climb and maintain 7000, eli säädetään 7000 meidän autopilottiin jo valmiiksi.
Ja myöskin laitetaan heading on fly runway heading. Mä katsoin sen jo edellisessä, kun mä vähän testailin. Se oli 310. Säädetään se. Ja sitten laitetaan me nopeussäätö on, no, nopeussäätö on 250 on yleensä aika hyvä. Ei saa mennä liian kovaa, koska tulee ongelmia. Tää on hauskaa tässä, kun voi säätää ihan oikeesti tän autopilotin, eikä tarvi rullailla hiirellä ja näppiksellä. Mä en tykkää tästä näkymästä, joten vaihdetaan tähän varsinaiseen, missä näkee oikeastikin instrumentaatiota. Sitten mulla on valot on säädetty oikein, sitten laitetaan toi 5 astetta näkyy tuolla. Laitetaan flapseja. Laitetaan heading autopilotti päälle. IASia ei saa vielä, koska mitäs tää on tipahtanut? Noin. Ja joo. Sitten radiolla yhteyttä. Radio hässäköitä ei nyt kuule pahemmin. Samalla voi katsoa, kun se käy niitä läpi. Oikeuden läpi tuossa on systeemi, näitä mä en oikein osaa. Sitten täällä on tämä. Meidän pitäisi periaatteessa olla checkattu, ja tässä nyt on tällaista muodollista radioliikennettä ensin, ja sitten request takeoff clearance, ready to go. Ja katsotaan, toimiks tää tänä vuonna. Viime vuonna tää ei oikein toiminut tää systeemi. Cleared for takeoff. Acknowledge takeoff clearance. Ja sitten pitäisi olla kaikki valmista lähtönä. Parking brake oli mennyt pois päältä, ei se mitään. Laitan, tuli sormi eteen. Laitan tehoja, mutta näin tää teki viimeksi. Se ei, mitään ei tapahdu, vaikka mä laitan tehoja. Tässä oli jotain häikkää tässä sydämissä äsken. Äskenkin. Mun moottorit ei reagoi. Mut en reagoinut sitten tuollakaan. Kun mä yritin, ei ku reagoihan ne. Miksiköhän mun... moottorit mennyt pois päällä. Eikö pitäisi olla hankalaa, kun on toi ei oo ääneä tarpeeksi kovalla, niin ei kuule, mitä tää värkki tekee. En saa tehoja moottoreihin. Okei. Okay. No nyt mä sain moottorit käyntiin. Noniin. Piti tehdä se vielä tuolta. Mä tiedän, onko tää paskinta sisältöä ikinä, mutta minun piti painaa Ctrl E:tä. Eikö ollutkin jännittävää siellä? Ykkösmoottori on päällä. Sitten pitäisi kakkosmoottorin tehdä samoin tavoin. No niin, joo. Parkkijarru päälle mielellään. Ja sitten koneet nollillekin mielellään. Ja kyllä tää on vähän temperamenttinen tää throttle control, niin täytyy tietysti nyt varmistaa, että se on nollilla. Kyllä se vaikuttaisi olevan. Sitten on kakkosmoottori päällä. Se on, jos äänet olisi kuullut, niin totta kai mä olisin heti tajunnut, että ne ei ole päällä ne moottorit, koska yleensä tää aloittaa semmosessa moodissa, että ne on päällä. Ja
Saadaanko sitten tehoja? Ei saada vieläkään kuin kakkosmoottorin tehoja. Mä en nyt oikein tajua. Tässä on jotain, miten tää... Tää ei nyt... Täytyy laittaa ehkä toi käynnistyshässäkkä uudestaan päälle. Mun kakkosmoottorissa on teho ja ykkösmoottorissa ei oo. En mä oo kotona näin kömpelö tämän kanssa. Noni, nyt koitetaan, jos päästäis liikkeelle. Laitetaan tehoja, säädetään suuntaa pedaaleilla. Sitä mä en oo tehnyt koskaan aikaisemmin. Se on yllättävän haastavaa. Oho, oho, oho. On selkeästi myöskin poikki tuulta, niin täytyy oikeastikin vähän säätää. Sitten täydet tehot. Ja sitten katsotaan tuosta nopeusmittarista, että koska on tarpeeksi tehoja lähteä. No. No, vedetään ylös. Ei tää nyt. Musta jotenkin tuntuu, että mä en saa vieläkään kunnolla tehoja, koska meidän olisi pitänyt jo aikaisemmin nousta. Tämä ei ole koskaan hyvä merkki. Hei! Me mentiin kaiken läpi ja nyt me noustaan. Okei, ei ollut kauhean tyylikäs, mutta sovitaan sitten autopilotti päälle. Autopilotti päälle. Minkä takia autopilotti ei ole päällä? Minun diagnoosini on sama kuin vuosi sitten, että tämä systeemi ei ihan toimi. Ehkä mä yritän uudestaan tehdä tämän videon, kun mä vielä vähän treenaan. Jos te näette tämän videon, niin vika oli terminaali. Ja nyt se näköjään haluaa kulkea, että ei tämä toimi kunnolla. Koska tämä niinku lähtee puuttaa semmoisessa muodissa, niin kuin tehoja moottoreissa, vaikka ei ole, niin kyllä tässä nyt jotain hässäkää. Tätä ei ole säädetty ihan oikein, mutta no. Pelleillään nyt sitten. Laitetaan vaan randomisti jotain. Tähän nousta millään. No nyt se nousi. Autopilotti. Auto tulee päälle. Ja nyt sakkaa. Joo. Joku tässä on, että tää nyt ei oikein. No nyt ei sentään crashattu, mutta tää ei ollut yhtään niin hieno systeemi kuin tän piti olla. Tai demo. Joo, joo. Nyt. No joo.